niin silloin ne tuotteet, kun ne on oikeasti räätälöityjä ja persoonallisia ja omaperäisiä ja rohkeasti omaperäisiä, että vähän rikkoen rajoja, vähän riskirajoillekin välillä, niin silloin siellä on se onnistumisen mahdollisuus huomattavasti suurempi kuin se, että kopioidaan sellaisia päälle liimattuja juttuja. Minä olen Ari Yrjölä, Lehmonkärjen isäntä ja yrittäjä ja 16 sukupolvessa. Lehmonkärjen historia alkoi tuolta vuodesta 67 ja vanhempani alkoi rakentaa tällaista rannalle olevaa liitännäiselinkeino toimintaa, eli mökkejä, huviloita. Lehmonkärjessä käy iso joukko vieraita ympäri maailmaa ja 20 valtiosta, Euroopasta pääsääntöisesti tulee vieraita. On hyvä, että nämä asiakasryhmät on vähän niin kuin hajautettu niin kuin meidänkin toiminnan kannalta, koska nyt on hyvin jokaiselle tullut selväksi pandemian myötä, että jos kaikki voimavarat on sijoitettu vain yhteen markkinaan, niin on hyvin vaikea selviytyä kriiseistä. Tuotekehittely on hyvin tärkeä osa yrityksen toimintaa. Kyllä se ideoinen etsiminen on monesti hyvin vaikeaa, mutta sitten kun kiertelee silmät auki, kulkee maailmalla, myös itse on palveltavana asiakkaana, ettei mökkiydy sinne oman yrityksen sisään. Sitten näistä yhdistelemällä niin kuin hyvän salaatin rakentaminen, avot, makuelämys on valmis. Haasi Peilitalot on veden päälle tehty resortti, joissa on sviittejä peilistä, teräksestä ja design suomalaista puusta tehdyt elementit. Lomamatkoilta noukittiin ideoita ja yksi idea silmiä avaava oli se, että Kalifornian Santa Monicassa oli upeita pierlaitureita, missä päälle oli tehty vaikka mitä huvipuistoja sun muuta. Ruotsista puihin rakennettuja treehouse-hotellia, mistä oli peiliä käytetty ja luonto oli huomioitu siinä hyvin. Pari muutakin ideaa, oikeastaan monesta paikasta pieniä yksityiskohtia, jotka sitten yhdistettiin tähän koko Haasi Mirror Hotelli-kokonaisuuteen. Ja ajateltiin, että tehdään tämä järven päälle nyt, kun meillä on siihen mahdollisuus. Itse ajattelin, että tämä tuote on vain tiettynä vuoden aikana, mutta ei pidä paikkaa. Sieltä halutaan nähdä tuo järven taideteos eri vuoden ajolla, mutta myös erilaisilla säätiloilla, ukkosella, myrskyllä, ruskana, kaikkina. Ne odottaa, että miltä tämä tuntuu, minkälainen kokemus heillä on erilaisissa niin kuin muuttuvissa luonnon olosuhteissa.